Hei, minä olen lastenortopedian professori Ilkka Helenius. Tänään meillä on uutta kerrottavaa lasten ja kasvuikäisten skolioosin korjaamisesta. Vuosikymmenet lastenortopedit ovat yrittäneet hakea menetelmää, jolla kasvua voitaisiin hyödyntää skolioosin korjauksessa. Nyt näyttää siltä, että sellainen tekniikka on vihdoin löytynyt. Alan pioneerin Lorenz Lenken vuonna 2010 kuvaama selkärangan pingoitusmenetelmä mini-invasiivisella rintaontelon tähystysmenetelmällä on nyt tullut mahdolliseksi ensimmäistä kertaa Pohjoismaissa ja samalla täällä TYKSin lasten ja nuorten klinikalla. Leikkauksessa 11-vuotiaan lapsen selkärankaan kiinnitettiin rintaontelon tähystysmenetelmällä ruuveja, joiden väliin pingoitettiin eräänlainen punottu köysi tai kaapeli, joka mahdollistaa skolioosin korjaantumisen pikkuhiljaa kasvun myötä. Samalla vältyttiin myöskin selän luuduttamisen aiheuttamilta haitoilta. Kasvu korjaa pikkuhiljaa virheasennon ja odotamme erittäin hyvää lopputulosta tämänpäiväisen leikkauksen jälkeen. Hi, my name is Randall Betts. I come from the Princeton area in New Jersey. And I've been very passionate about this procedure of correcting scoliosis without fusion. And have an extensive experience in the United States and excited to come here to Finland to help get the surgeons oriented and started with this procedure. They could do it without me, but it's sometimes nice to have somebody that's done a lot of the cases to help them with some of the little tips that make things go easier. Ortopedi Ilkka Helenius soittaa täällä, terve. No niin, kaikki on nyt mennyt, tehty hyvin ja on myöskin mennyt hyvin ja avoi hyvin ja leikkaus kesti noin 4 tuntia, eli hyvin tarkasti sen mitä oli sovittu ja no niin, hyvä. Kiitoksia, palataan, moi moi. Äiti oli kovasti tyytyväinen, lähti kaikille terveisiä, kiitos.